noin. Se alkaa reissupäivä 9 ehkä tänne. Nyt ollaan tässä Lokvolstrande campingilla oltu yö ja lähdetään tästä jatkamaan tuohon Skibotni. Tämä oli ihan mukava pieni alue. Ei uusinta high-endia tilat, mutta siistit. Ehkä tietysti ainut miinus, että esimerkiksi suihkussa käynti maksaa tuon leirintämaksun lisäksi vielä. Siitä kertyy äkkiä sitten lisähintaa jonkun verran, mutta ei nyt mitään mahdotonta tietysti. 300 nokkia taisi olla tuo yö, siihen sisälty sähkö. 20 nokkia oli sitten suihku per henkilö. Otettiin kahdet suihkut eilen aamuna, käytiin silloin kun tultiin alueelle ja nyt käytiin lähtissä uudestaan sitten. Ensi yö luultavasti puskassa. Katsotaan mennäänkö samaan rantapaikkaan siihen Ylläksen kuppeille, missä on oltu useampana kesänä siinä Hannukaisen kuppeessa Ylläksellä. Eli luultavasti tänään Suomen puolelle, jos ne vielä laskee meidät. Että ne on sitä rajaa valvontaa ilmeisesti tiukentanut nyt, kun se Bideni on käymässä. 5,8 kilometriä tunnelia. Joo, Skibotni. Katsotaan löydettäisikö se Skibotni maisema kiikku, mistä on kuvia somessa aika paljon. Ja siellä pitäisi olla Kemsan tyhjennys, niin käydään nyt kokkelemassa se automaatti vielä toiseen kerta. Täällä on kohtu tilava aloinen tunneli jopa. Viime yönä tuli katsottua koko pitkää Norjan työreissua tuossa videota, niin siellä oltiin isolla aika lailla pienillä teillä menossa välillä. Ja aika lailla ahtaita tunneleita oli tähän verrattuna. Joo, katsotaanpa mitä se päivä tuopi meille taas tullessaan. Luultavasti mennään Kilpisjärveltä yli ja siellähän on sitten perinteisiä pysähyspaikkoja. Siinä on se Ravijoen huntuputtos, missä pysähdyttiin viime vuonna ja sitten olisi Kilpisjärvi siinä ja sitten on Sannan putiikki, sinähän tää pitää varmaan munkkikahvit käydä raapasemassa ja kaikkea pientä. Siitä se äkkiä rupeaa päivä kulumaan, kun sitä pysähtelee ja kahtelee ja ihmettelee siellä sun tiellä. Sen verran tuossa eilissä iltana editoin tuota kolmososaa reissusta, niin nyt rupesi ärsyttämään se, että kuvaa hyppii ja pomppii älyttömästi ja ihmetteli, että mikä helvetti siinä on. Siellä tuota väärällä asetuksella kuvannut. Vaihoi eri videomoodi, niin nyt on se Rocksteady käytössä, niin jospa se vähän vakkauttaisi tuota kuvaa enemmän. Toivon mukaan. Pahoittelut tuolla, mitä on jo sattunut. Aika paljon on varmasti vapinoita ja tärinöitä ja muita tuolla kuvauksissa, mutta jospa se siitä. Tämähän tuntuu taas pitkästä aikaa tämä kuvaaminen todella hankalalta. Tuntuu, että mikään ei onnistu eikä näytä miltei. Vähän kaikki vastustaa lajissa. Onneksi tätä ei töikseen tee kuitenkaan, että tämä harrastus on, vaikka silti se vähän ärsyttää. Joo, siitä löytyikin vähän matkan päästä jo se kamperkliini Kemsan tyhjennyspaikka ja käytiin Kemsa tyhjentämässä. Ja se on kyllä aika lailla näppärä keksintö, täytyy sanoa. Tässä rupeaa viimeiset jäämeren osuvat kohta näkymään. Aika turkoosia vettä on tuolla ja lumihuippuja taustalla. Tulee tietynlainen maisema ähky meinaa ruveta tulemaan. Vaikka on hienoja maisemia, niin nyt ei osaa taas enää niin arvostaa, mitä osas alkureissusta. Sitten taas kun katsoo videolta, niin
saa nähdä, miltä ne rupeaa näyttämään sitten taas uudestaan. Täällä tullaan tunneliin. 500 metriä. Eilen muuten sitten Korsapuroalta, kun tultiin poikki, niin pysähtyttiin siihen yhdelle kaupalle, niin käytiin ostamassa pehmikset sieltä. Iso pehmis, 45 kruunua ja se vielä melkoisen läjän kaikki erilaisia vaihtoehtoja. Oli tämmösiä, onko ne strösseliä tai jotain makujuttuja, suklaapalasia ja muita, niin siihen kuuluu vielä. Niin oli kyllä aika hyvää pitkästä aikaa. Että ja oli iso tosiaan se iso pehmis. Se oli se kauppa, mikä on siinä, kun mistä lähdetään Korsapruolle päin ajaamaan, niin siinä niin se ei sitä tiettykään, että se kuuluu, mutta se vaan kysyy, että laitetaanko jotain lisuketta siihen. Sieltä sai valita valikoimasta, mitä siellä oli. Uskomattoman turkoosia tuo vesi tuolla. Mut se on hassu, että täällä on tämmönen, missä näitä, onko nämä vuoria vai tuntureita, niin monesti on tämmönen utunen tämä ilma, tai ainakin kaikki näyttää, että se on tuommoisen udun läpi, vaikka on niinku kirkas ilma, mutta sitten näyttää tuommoiselta harmahtavalta kaikki tuolla, kauempana varsinkin. Täällä on näköjään motoristin matka siirtynyt hinurin lavalla. Tästä joku reilu 10 minsa vielä ilmeisesti siihen. Mikä on se Skibotni kiikku, niin ajellaan seuraavaksi siihen ja käydään kahtomassa ottamassa reissukuvat. Siitäpä lähdetään kohti Kilpisjärveä. Skibotni kiikku löydettiin ja tuolta meidän tulosuunnasta piti ajaa reilu 3 kilometriä ohi tästä Kilpisjärven risteyksestä ja tulla sieltä sitten takaisinpäin. Se on levähysalueen reunassa. Porukka oli ja sinänsä hassua, että sattui tuolta Kuopio-Siljärvi-akselilta pari turistia siihen yhtä aikaa. Kilpisjärvelle on meillä 50 kilometriä matkaa. Eli koti-Suomi lähestyy. Tässä on se Huntuputtous on jonkun matkan päässä minun mielestäni. Rovijoen Huntuputous. Täällä on vielä melko jylhää maisemaa, vaikka sitä tulee toisteltua. Se olisi varsinkin tuolta Suomen puolelta tänne päin tullessa. Se muuttuu tuossa Kilpisjärven jälkeen aika radikaalisti tämä. Näinpä aiheessa tuntuu, että Kilpisjärven jälkeen ei oikein ole sitten enää mitään. Täällä on vielä ihan korkeita tunturia vieressä vuorta, mitä nämä nyt edelleenkin ikinä onkaan. Vielä korostaa, kun tuossa vieressä on jonkinmoinen puotus tuonne vuonon pohjalle, kanjonin pohjalle, mitä nämä onkaan. Keli on hieno. Aurinko paistaa. Kelepaa ajella. Onko tuolla vesiputtus? On. En tiedä näkyykö kamerassa. Tuolla rupeaa näkymään
vesiputtous, Rovinjoen huntuputtous näkyy tuolla etuoikkeella. Saattaa olla, että sen verran pusikkoa tuossa eessä, että se ei näe. Nyt ilmeisesti ruvetaan olemaan tullissa. Ei taida olla toistaiseksi pyssäytystä tiellä. Puolikkaa veturia oli ottamassa sossihinnaksensa. Suomi, Finland. Kotomaassa jälleen. Voi olla, että Kilpisjärvi ohitetta, että ei ole oikeastaan asiaa Kilpisjärvelle ollenkaan. Olisiko se seuraava pysähyspaikka sitten se Sannan putiikki? Munkkikahvit käypi siinä raapasemassa ja kahtoo löytyisikö vielä jotta mielenkiintoista tulijaista ostettavaksi. Mukava keli. Vaikka oikeastaan oikein kun syllin paistaa aurinko, niin tuntuu, että ei tarvitsisi ihan niin paljon paistaa edes näin niin matkustusta ajatellen, mutta ei passaa valittaa, kun kesällä on hyvä keli. Muuten on mukava ajella täällä kesäisissä maisemissa. Vaan onpahan tuolla eessä päin sitten pilviäkin, että katsotaan miten pitkään tätä aurinkonpaistetta riittää tälle päivälle. Niin itse asiassa mehän ollaan jo Kilpisjärvellä käytännössä kahta. Ja olikin tässä ihan rajaan tuntumassa. Näkyykö se videolla, mutta siellä on saana vasemmalla puolella ja Kilpisjärven retkeilykeskus tulee tässä näin. Tässä on oltu silloin joku vuosi sitten, oltiin yötä. Saanan huiputushan se on vielä tekemättä, se ehkä pikkusen jää silloin kaivelemaan, mutta siinä on nyt yhden reissun aihe sitten, kun käypi joskus pyörähtämässä, niin käypi huiputtamassa saana. Sitä pitää jollain reissulla kahtoa sovittaa aikatauluihin, sitten kun on vähän vähemmän ajaamista ja liikkumista, niin kerkii paremmin olemaan paikallaan niin sanotusti. Joo, siitäpä lähdetään laskeutumaan alaspäin kohti Muoniota ja muuta. Muoniossa on varmaan tankilla käytävä viimeistään. Peltilehmän juotossa. Jaha, saatihan sitä vähän sadettakin täällä vastaan. Maanpaikkapaikko on aika pomppusta tietä ajella. Mut se kuuluu asiin. Taitaa olla joku vajata tunnin siirtymään vielä siihen Sannan putiikille. Pääsee vähän jalottelemaan ja kahvittelemaan. Eillä menne ilmeisesti Ducato, missä on Soliferi. Oliko 544 kori päällä matkailuauto. Norjassa oli jonkun verran ihan soliveriä näkin.
vaununa ja autona liikenteessä ja alueella ja pihoissa. Ja uutta ja vanhaa. Hyvin on meitäkin taas palvelut tässä. Tällä reissulla ei ole toistaiseksi ollut huolia ja murheita. Pitää puuta koputtaa vielä tässä vaiheessa, kun reissua on vielä tähtenä, mutta toistaiseksi ei ole ongelmia ollutna. Jahas, siitäpä ne munkkikahvit lähestyi. Äsken oli kyltti, että 1,5 kilometriä olisi matkoa. Ja Sonkamuotkan kylttihän tuo tulleekin tiellä vastaan. Aika puuvuttava väli on ollut ajella. Tässä ei kyllä hirveästi ole näkemistä tietyllä lailla. Huoltoasemien pihat oli ihan tupaten täysinä tuossa välillä. Muuta, että sieltähän se vasemmalla puolella tulloo. Vähän on täynnä pihatielläkin, mutta eiköhän se sopu sijaa anna. Ja tultiin Äkäslompoloon. Mennettiin siihen puskaparkkiin. Se oli oikeastaan se aukko vappana, mutta just kerkesi uimaporukkaa kurvata siihen, niin eikä hattu jäädä oottelemaan siihen häirihtemään. Siellä oli muutama vaunu, oli siinä P-paikalla muuten kanssani. Pyörähdetään tässä Jounin kaupalla ja katsotaan jostain muualta yökaapaikka sitten. Ei sinänsä on niin justiisa, että mitenkä päin tekee tässä. Juniorista perinteinen kuva tässä. Ylläksen maisema reiti P-paikan kelopuu alla ja lähdetään ajelemaan maisematietä pitkin pois poikke Ylläkseltä. Tämä on ihan komea tie kanssa. Minä en tiedä mitenkä paljon meillä on hyttysiä melko paljon lasissa, mutta kun en kehtaisi pestä, kun se menee vaan raijoille kuitenkin. Niin ainakin jos pyyhkiöillä pelkästään yrittää pyyhkiä, mutta koittakee pärjätä. Iltaan mä en taas pamahtaa tämä ajelulenkki. 8:55 näköjään kello rupeaa olemaan. Täällä on porot lähtenyt ainakin iltaeväitä syömään tien varten. Tiepä nämä louhikkorinteet vähän just väärälle puolelle näinpä aies. Varmaan kivutaan tänne ylöspäin toisesta suunnasta, niin ne näkyy paremmin tuolla. Tämä on jäänyt hyvin mieleen, tämä liikenneympyrä tässä. Tässä on nämä, en tiedä onko nämä oikeita kelopuita, mutta sen näköisiä puita. Tässä on vielä valot aina pimmeä aikaan tässä.
Tästä olisi oikeastaan tarkoitus lähteä muuten tuonne Kolarin suuntaan huomenna jatkamaan, mutta käydään vähän tuohon Kittilämpään, on yksi iso P-alue, niin käydään kahtomaan, sopisiko siellä köllöttämään ensi yön. Siinä on oltu joskus ennenkin yöt. Käydään vilikasemassa, onko täällä minkälainen tungos. Otetaan sitten siitä aamulla kun nousi, niin lähtöjä kohti Kolaria ja siitä Torniota kohti. Se yritettiin muistella, että onko tuonne Tornioon mennessä mitään hyviä paikkoja, mutta ei tullut mieleen. Ei kehtaa lähteä ajelemaan ja kahtelemaan. Katsotaan tästä kohtaa, että jos löydettäisiin yöpaikkaa. Sepä taittaa olla tyhjää täynnä, niin me taittaan tuolta reunasta ottaa perinteinen parkki. Sieltähän se löytyi, tyhjä P-paikka. Tuossa menee tie tuolla, mutta tässä ei muistakseni yöaikaa ihan mahdottomasti ole liikennettä. 3180 tripissä ja veikkaan, että joku 400 kilometriä ehkä tänne ajettiin kaikki ne mutkineen. Pientä siksakkia siellä ajeltiin Skibotnissa ja siellä. Niin ehkä 400 vähän vajiota oli tälle päivälle. Se on varmaan toiseksi viimeinen yö näillä näkymi tälle reissua. Mä luulen, että yksi yö ollaan vielä jossain. Ja sitten kotikutsu. Jos ei tuossa illan päälle muuta tule, niin palataan seuraavassa osassa taas aiheessa. Jahas, ja siinäpä on yö köllötetty ja nyt lähdetään valumaan kohti Kolaria ja sieltä Tornioon. Käyväpä varmaan Haaparannan puolella pyörähtämässä, kun tiellä ollaan kerta käymässä. Ja katsotaan sitten, luultavasti yksi yö ollaan vielä jossain tuossa, kunhan keksitään, että missään. Lämmin keli nyt näyttää jo 24 lämmintä auto. Toki on paikalla ollut, voi vähän huijata, mutta varmasti reilu parikymmentä on. Että ihan lämpöiseltä tuntui tuossa pihalla. Kello on 11 luokkaa aamulla ja lähdetään nyt liikenteessä. Voi Emma Vaasiliiva, mistä tuonne Ikealle mentiin? Tulee tässä hyvät juttelut tänne videolle. Täyttä laatua. Hyvä, vähän arveltiin, että myötä että lähtee Ikealle syömään lihapulli. Olisiko se väärin? Äkki sitten näyttää, että Ikealla ei tarvii olla itekseen täällä ainakaan. Gong vong tilikee. Tässä on ollut paikkoja.
Reissun viimeinen yö oltiin tässä Kylpylä Hotelli Pohjaranna camping-alueella. Onko tämä nyt niinku Kemin maata, vähän Tornio kuppeissa tässä kuitenkin. SF Karavan kortilla ilman sähköä, oliko 22 €, että ei paha hintainen yö. Ei oltu tuossa rannassa, siellä oli aika täyttä illalla jo silloin, mutta oltiin tuossa nurmikentällä parkissa. Ja nyt pääsi tarkoitus lähteä valumaan kotiin ja kohti. Onko tämä nyt reissu 11 päivä. Ja tuossa matkalla varmaan ainakin inkärkkää sillä pysähyttää ja jotain, mutta äkkiä se on aika rientänyt. Ja suunnilleen 3450 kilometriä on tällä hetkellä trippimittarissa. Tästä on vielä kotiin jonkun verran matkaa. Kyllä sitä vaan lajinsa kerittyy, kun pörryttelee menee. Noin, siitäpä me lähdetään liikkumaan. Tämä oli tosiaan ihan mukava paikka. Vaikka nyt ei oikeastaan käyty kuin yö nukkumassa. Eikä ole semmoista hiekkarantaa, ei tainnut tuossa olla. Laituri siellä oli. Hiekkapohja oli siis tuolla, mutta ei ole semmoista niinku loikoilurantaa ehkä oikein tuolla kohti ainakaan. Automittari näyttää 26 lämmintä, että sanotaanko, että tarkenee ihan mukavasti. Ei hirveästi tuule edes. Välillä vähän tuulahtaa, se helpottaisi paljon tuota keliä, mutta voisi sanoa, että kesäinen keli suorastaan. Navigaattori keksi jonkun lyhyimmän, nopeimman reitin, mutta kierrättää täältä jostain pikkuteitä pitkin tuonne isolle tielle ilmeisesti. No, eipä sillä merkitystä. Toivottavasti. Unohtui päästä lasia äsken, kun käytiin tuossa tupoksella tankilla, mutta tästähän tämä pikkuhiljaa kotimatka eteen. Täällä on nelostiellä. Näkyy vähän tietöitä oleva liikennevalo-ohjaus on täällä menossa. Tulee pitkä pätkä uutta asfalttia. Jollain edellisellä reissulla ajettiin viimeksi tuolta aikaisemmin käännyttiin ja tuonne ja mentiin tuota vähän pienempää tietä, mutta nyt oli tarkoitus mennä tuohon Polukkilan kohdille ja lähteä siitä 88 ja kohti menemään tai pitkin menemään kohti Pyhäntää ja Vieremää ja sinne niin. No niin, kotosalla ollaan. Vähän reissu yhteenvetto. Kilometrit 3880 noin suunnilleen. Niitä lopulta kertyi melekosesti. Tietysti siellä vähän kierreltiin ja kaareltiin ylimääräistäkin, niin äkkiä niitä vaan kierrettyy siellä sitten. Ja sanotaanko, että mieleenpainuvimmat kohteet nyt varmaan, jos kolme vaikka otetaan, tie Hamninbergki, se Nordkap ja Korsabrua. Mutta tosiasiassa siellä on sitä katseltavaa ja nähtävää on ihan todella paljon, ihan joka puolella. Mutta siinä varmaan, että tämä reissu kolme kohokohtaa ainakin itselleni. Kelit oli kohtuulliset. Joku päivä oli huonompaa, joku päivä oli parempaa ja sitten oli vähän siltä ja väliltä.
Mutta se on tosi asia, että kyllä se niinku herää henki aina, kun on parempi keli sitten. Että jännästi se vaan sitten tulee värit essiin ja veden turkoisuus ja kaikki, niin paljon paremmin sitten, kun on aurinkokeli. Kiva reissu. Tekniikka pelasi, ei ollut ongelmia. Ainakaan tällä kertaa mitä tulee mieleen, että olisi ollut ihan ok. Kalleossushan se varmaan on siinä reissussa niin kuin tuo polttoaine. Ainakin tällä yhdistelmällä liikkuessa. Majautuksia nyt meni varmaan joku vajeta pari sattaa, että niiden osuus nyt ei ollut mitenkään älytö. Toki se jokunen yö puskaparkissa kattelee vähäisalueella tasoittaa tilannetta paljon. Mutta kaiken kaikkiaan oikein mukava reissu. Nyt on koluttu vähän enemmän. Varmasti aikaa olisi pitänyt olla enemmän, että olisi kerinyt koluomaan enemmän ja olemaan ja tutkimaan ja käymään ja kokeilemaan. Tuo loppumatka tuli, mitä Suomen puolelle tultiin, niin aika vähän tuli lopulta kuvattua mitään. Ehkä se on sitäkin, että se ei sitten siinä vaiheessa ei tunnu oikein eikä mikään näytä miltään ja on semmoinen tietynlainen maisema, ähky on täynnä ja muuta. Mutta hieno reissu. En pysty sanomaan. Siihen se meni. Meille uppoo ainakin tosi hyvin tuolla suunnalla käyminen ja kahtelu ja muuta. Että toki jos semmosesta ei tykkää, niin sittenhän sinne ei kannata mennä. Iso kiitos videoiden kahtelijoille. Muutamia osia on nyt tullut jo siitä. Ja niitä tässä pikkuhiljaa yritän editoida aina eteenpäin ja valmiiksi. Niitä tulee kyllä sitten pikkuhiljaa. Tämä oli nyt tämän kesän se pääreissu. Katsotaan mitä tässä nyt jotain varmasti vielä tehdään loppuvuoden aikaa, mutta mitä isompaa suunnitelmaa ei toistaiseksi ole. Mutta ei mitään. Minä kiitän tätä viimeistäkin videota, jos olet katsellut ja katsellut koko videosarja. Kiitoksia ja kiitoksia kommentoijille. Palataan tässä taas videoiden merkeissä. Nyt mennään ehkä tuohon tekniikkapuolelle. Siellä on jokunen auto ja muuhun tekniikkaan liittyvä video tuossa odottelemassa. Niin, katsellaan jonkun aikaa varmaan semmosia videoita tähän väliin. Palataan sitten reissuvideoihin taas, kun reissussa ollaan käytynyt. Ei mitään, minun puolesta suuri kiitos ja palaamme tuossa taas aiheessa. Morjens!